työnteko eläinten parissa tuo rauhan ja selkeyden tunteita, joita on vaikea selittää. Seuraamalla eläinten tapoja ja niiden elämää voi helposti ymmärtää myös ihmisten taustaa. Väestöjen liikkuminen on aina ollut osa luonnollista kehitystä. Ilmastonmuutos, ravinnon sekä varojen takaaminen, taikka vain paremmat selviytymismahdollisuudet, ovat aina olleet syitä liikkumiseen eläimille sekä ihmisille. Maahanmuutto ei eroa tästä. Syyt ovat samat. Lähes jokaisella on lähipiirissään joku, joka on muuttanut joskus toiseen maahan. Minä politafisiko. Me lenne ida, kieka tako jimuina po filandia kielada. In 2015, only 10% of the migrants were from low-income countries. 65% were from medium-income and 25% were from high-income countries. One Migrating World. Be part of the solution.